Kertokaapas, mitä sain testattavaksi. Tämmönen kultasepän valssi. Sillä sitä tehdään levyä ja lankaa ja mitä milloin niin on tarvista. Ja nyt kokeillaan, että minkälaista on venytte penniä. Siinä on 10-penninen. Katsotaan, kuinka paljon saadaan 10-pennistä venytettyä. Tämmöstä lötkyä tästä tuli. Ja aika ohueksi männöö 10-penninen. 22 senttiseksi sai 10-pennisen venytetty.